Kansanlaulut ovat alun perin suullisena muistitietona säilyneitä lauluja. Niitä laulettiin sukupolvesta toiseen ja vasta myöhemmin ne kirjoitettiin muistiin. Kansanlaulujen tekijät ovat tuntemattomia. He eivät todennäköisesti koskaan käyneet koulua, eivätkä he siis osanneet lukea, eivätkä kirjoittaa. Suulliselle muistitiedolle on tyypillistä, että lauluista ja runoista on olemassa monia muunnelmia ja että ne sisältävät vaikutteita eri kulttuureista. Tästä on hyvä esimerkki myös kaikille suomalaisille tuttu kansanlaulu Kalliolle Kukkulalle, joka on nykyään suosittu yhteislaulu. Suomessa tämä laulu alkoi yleistyä 1700-luvun lopulla. Sävelmä, joka oli alun perin menuetti, on peräisin Keski-Euroopasta. Siellä sen tiedetään kulkeutuneen Ruotsin kautta Suomeen. Kalliolle Kukkulalle rakennan minä majani. Kalliolle Kukkulalle rakennan minä majani. Tule tuule, tyttö nuori, jakamaan se mun kanssani. Tule tuule, tyttö nuori, jakamaan se mun kanssani. Jolle minä sua saan, niin lähden täältä kauas pois. Jolle minä sua saan, niin lähden täältä kauas pois. Muille maille vierahille, etten sua nähdä pois. Muille maille vierahille, etten sua nähdä pois. Laulun suomalaisten sanojen alkuperä ei ole tiedossa. Perinteisen käsityksen mukaan kansanlaulut kuuluvat maalaisyhteiskuntaan. Viime vuosisadalla niitä laulettiin sekä työssä että vapaa-aikana. Lännestä Suomeen levinneet piirileikit, joissa tanssitaan piirissä laulun tahdissa, olivat maaseudulla yleinen tapa huvitella. Tanssiessa unohdettiin arjen huolet ja raskas työ. Suosituin tanssilta oli lauantai, jolloin saunan jälkeen pukeuduttiin parhaisiin vaatteisiin ja lähdettiin tapaamaan toisia nuoria. Nuorisolle tilaisuuksien perimmäinen tarkoitus oli tietysti löytää sopiva puoliso. Siksi illanviettoihin osallistumista pidettiin sopivana vasta konfirmaation jälkeen 15-16-vuotiaana. Ankara sosiaalinen kontrolli piti huolen siitä, että ikärajaa noudatettiin. Tanssi piristää monien suomalaisten elämää vielä nykyäänkin. Myös lauantai on säilyttänyt asemansa tärkeimpänä sauna- ja huvitteluiltana. Kansanlaulut ovat alun perin suullisena muistitietona säilyneitä lauluja. Sieltä sen tiedetään kulkeutuneen Ruotsin kautta Suomeen. Tanssiessa unohdettiin arjen huolet. Tavataan taas.